Moikka ja tervetuloa Ihme Mutsin uuteen videoon. Tänään minä ja Thomas vastataan teidän kysymyksiin, mitä mä oon pyytänyt sosiaalisessa mediassa. Tervetuloa mukaan. Thomas, mikä äitissä on parasta? Ai se, kun äiti antaa niitä riisikakkuja. En mä halua. Ai se on parasta, että äiti antaa herkkuja. Kymä! Ja mikä on parasta Tomaksessa? Iloisuus ja rehellisyys. Se ilmoittaa saman tien, jos ei se halua tehdä tai se haluaa tehdä jotain juttua. Niin. Rehellisyys ja tää nauravaisuus ja positiivisuus. Koska Tomas sai diagnoosin? Tomas on nyt 10-vuotias ja Tomas sai diagnoosin 6 vuotta sitten. Eli 4 vanhana. Oltiin Englannissa vielä silloin. Mikä on teidän perheen voima? Ja vaan se! Mä luulen, että se on tää positiivisuus ja myös. Ja vaan se! Älä huuda. Meidän perheen voima on ehdottomasti positiivisuus. Eläkö sen katke? Koska sen positiivisuuden kautta asioista huolehtii vähän paremmin ja ne ei tunnu niin pahoilta. Koska negatiivisuus ruokkii negatiivisuutta, jotenka myöskin positiivisuus ruokkii positiivisuutta. Eiks niin, Thomas? Jää! Yeah. No niin. Kuinka Thomas kommunikoi? Kuinka sä saat asiat perille äitille ja isille ja sulla on kuvakansio? Ja. Sitten sä osaat viittoa vähän se. Millainen, miten sä viitot vihanen? Entä iloinen? Miten sä viitot iloinen? Älä heittele niitä. Tukiviittomat puhe. Sekä englanninkielinen että suomenkielinen. Ja kuvakansio. Pelottavin hetki Tomaksen elämässä. Mulla tulee mieleen 2 pelottavaa hetkeä. Toinen oli silloin, kun Tomas oli ehkä 4 vanha. Ja me oltiin sukulaisten synttäreillä Englannissa. Ja mä luulin, että Habi pitää Tomasta silmällä ja taas Habi luuli, että mä pidän sitä silmällä. Loppujen lopuksi siis kukaan ei pitänyt poikaa silmällä, vaikka siellä oli sukulaisia ja perhetuttuja pitkin sitä isoa hallia tai juhla-aluetta. Kunnes yhtäkkiä, siinä oli aika, no ei nyt sanota vilkas tie, mutta kuitenkin perus tämmönen tie, autotie. Ja yhtäkkiä torvet soi aivan sikana. Minä juoksen ulos, Habi juoksee ulos ja Tomas oli keskellä sitä risteystä ja autot tööttäili. Ja siinä vaiheessa me huomattiin se, että tällä pojalla ei ollut pelkoa. Tai ei, se ei osannut pelätä silloin. Ei se kyllä hirveästi osaa vieläkään. Ei osannut pelätä hirveästi mitään, koska se vaan nauroi ja löi käsiä yhteen ja se olisi voinut jäädä auton alle. Tämä oli ensimmäinen pelottava hetki Tomaksen kanssa, Tomaksen elämässä. Toinen oli muutama vuosi sitten, oltiin uimassa semmoisella uimamontulla ja se leikki semmoisen puhallettavan krokotiilin päällä. Ja yhtäkkiä se jotenkin kaatui, vaikkei se ollut sen krokotiilin päällä, niin se jotenkin kaatui siitä. Ja se oli siis se vesi ehkä napaan asti Tomasta silloin, eli tosi aika matala. Mutta sitten kun se meni sinne veden alle, se pää, niin se veti sitä vähän sen keuhkoista vettä ja säikähti totta kai. Niin sitten se meni semmoiseksi niin kuin paniikinomaiseksi, se vaan hyppi siellä vedessä, kunnes mun piti juosta vaatteet päällä sinne veteen ja ottaa se poika sieltä ylös. Ja tämän jälkeen se ei ole hirveästi tykännyt käydä uimassa, eikä suihkussa, eikä saunassa. Ja nyt pikkuhiljaa sitä tässä yritetään parantaa. Teettekö erilaisia juttuja Tomaksen kanssa, koska se on autistinen? Ei. Meidän perhe tekee asioita, mitä meidän perhe haluaa tehdä.
me ei mennä niin kuin autismi edellä. Noniin. Me ei mennä autismi edellä, vaan me mennään meidän perhe edellä. Eli me tehdään asioita, joita me halutaan tehdä. Jos ei se toimikaan Tomaksenkaan, niin sit me ei tehdä sitä enää seuraavalla kerralla. Mutta me kokeillaan kaikkia erilaisia juttuja. Esimerkiksi me käytiin Tivolissa pari vuotta sitten, kunnes me todettiin, että Tomas ei se pelkää niitä lasten vuoristoratoja. Niin nyt me ei voida käydä Linnanmäellä, koska se pelkää niitä jonkin verran. Että me tiedetään, että me ei tehdä enää sitä. Montako oppilasta sun luokalla on koulussa? Monta oppilasta? Monta lasta siellä on? Onko 4? Joo. 4 oppilasta, eli 3 plus Tomas. Jos saisit Tomas asua missä vaan, niin missä sä haluaisit asua? Asu. Missä sä haluaisit asua? Missä sä haluaisit asua? Eikö sä osaa sanoa? Mä luulen, että me ollaan ihan tyytyväisiä nyt Suomessa. Ja toinen varmaan olisi englanti. Hei! Tuu tänne istuun nyt. Okei, okay, heippa. Englanti tai suomi, mutta isompi asunto. Siinä on mun vastaus, että missä me haluttais asua. Tai ainakin äiti. Mikä on sun lempiluonteen piirre? No se on se iloisuus. Hei! Tomas on iloinen. Miltä autistisen tulevaisuus näyttää Suomessa? Onko elämä vaikea autistisen lapsen kanssa? Koska tätä ei voi yleistää. Autistisia lapsia on just niin monta erilaista kuin on autistisia lapsia. Jokaisella lapsella on erilainen taso siinä autismissa. Niin jokaisen arki on myös erilaista. Niin en mä nyt sano, että se on hankalaa tai niinku, mitä, vaikeaa. Siis haastavaa, mutta ei vaikeaa. Koska se on meidän arkea. Me ollaan tehty tästä meidän arjesta sellainen, että se toimii meillä. Niin mä en niinku näe sitä vaikeana. Se on osittain haastavaa, osittain todellakin antoisaa. Se antaa niin paljon. Että ihan niin kuin missä vaan lapsiperheessä. Miltä autistisen tulevaisuus näyttää Suomessa? Mun mielestä autistisen ihmisen tulevaisuus Suomessa näyttää vuosi vuodelta paremmalta. Se on paljon kirkkaampi, on paljon apuja, on paljon tukijuttuja, vertaistukea, asuntoloita, mitkä on tuettuja. Terapioita erilaisia. Se näyttää oikeasti tosi hyvältä verrattuna pari kymmentäkin vuotta taaksepäin, milloin kaikki autistiset lapset tai vähänkään erityislapset ja ihmiset piilotettiin muulta kansalta. Ajatteletko ikinä, että etkö voisi olla normaali? No, en ajattele. Alussa ehkä, silloin kun tämä oli meillä vasta ihan alussa, niin silloin ehkä ajattelin, että mitä pahaa meidän perhe on tehnyt, jotta meidän tilanne on tämä. Miten Lara käsittää autismin? Millaisena sä näet Tomaksen, kun se on autistinen? Mitä? Erityislapsi. Huoneessa. Mä näen sen. Ei, kun miten sä käsittelet? Miten sä, kun isoveli on vähän erilainen ja tarvii apua, niin miten sä? Kootista. Ei, kun miltä se tuntuu? Että Tomas tarvii vähän enemmän apua? Hyvä, tai on erilainen? Hyvä auttaa. On hyvä auttaa. Autat sä Tomasta, kun sä tarvii apua? Mä autan sitä, että se tarvii kootia. Mitä tarvii? Kootia sinne. Mä luulen, että nyt se tarvii apua, että sä auttaa sen mehun kanssa. Ja. Kuulostaa vähän siltä. Miten ihmisten kannattaisi käyttäytyä kohdatessaan Tomas?
puhua sille kuin ihmiselle, puhua sille kuin pojalle, joka on 10-vuotias. Et tota, aika moni edelleen erityislapsille lässyttää ja mä en ymmärrä sitä. Mä välillä teen sitä itsekin, mutta se on silleen niin kuin vähän hemmottelutyylillä. Kun mä kehun, niin se voi olla vähän semmoista pehmeämpää se puhetyyli, mutta pääosin mä haluan, että omakselle puhutaan niin kuin mä tässä puhun nyt kameralle. Eli puhuttais niin kuin normaalille ihmiselle, et sä 10-vuotiaalle pojalle muutenkaan lässyttäis, niin, tai puhuis tämmöistä niin kuin vauvakieltä, niin minkä takia sä tekisit sen erityislapselle? Niin tuu rauha, tulisit rauhassa tomasta kohden, mut puhut sille niin kuin ihmiselle. Älä oleta asioiden olevan jotain toista, vaan ota se ihminen sellaisena kuin se on. Se, että ihminen, jolla on autismi, niin se ei tarkoita vähäilystä tai sellaista, joka ei ymmärrä puhetta. Ne ei välttämättä itse pysty tuottamaan puhetta, mutta ne ymmärtää hyvinkin paljon, mitä niille puhuu. Niin se on ehkä se, että tuu rauhassa ilman ennakkoluuloja ja puhu niin kuin ihmiselle, aikuiselle tai niin kuin, ei vauvalle. Jos haluaisin tutustua Tomakseen paremmin, mikä on oikea keino? Tuot sille jonkun herkun. Tomas rakastaa suklaavoileipiä ja suklaata. Ja sen henki ja elämä on pehmolelut ja pikkufigurit ja tietokone. Niin jos sulla on joku pieni figuri kädessä, esittelet sitä, tai sitten joku suklaaherkku, niin te olette heti frendejä, mä voin sanoa. Tomas on kova halaamaan, eli pitää olla myös valmis halailemaan, että sellainen fyysinen kontakti on tosi tärkeää. Ja tää on itse asiassa ollut hyvin haastavaa tällä hetkellä, kun pitäisi pitää sitä metriä kahta ihmisten välillä, niin aina tuolla kävellessäkin, jos näkyy tuttuja, niin yrittää vaan, että nyt vaan moikataan, ei voi halaa, ei voi heittää high fivea. Halaukset ja ylävitoset on tällä hetkellä tauolla ja se on aika rankkaa, että kotona sitten halaillaan oman perheen kesken senkin edestä. Tietääkö äiti kaikki Tomaksen kehon kielen merkit ja kuinka kauan siihen meni, että opit ne? En tiedä varmasti kaikkia kehon kielen merkkejä. Tai mun pitäisi oppia tukiviittomia vielä lisää. Mutta siis Tomaksen henkilökohtaiset, ei-yleiset kehon kielen, niin kyllä varmasti tällä hetkellä tiedän kaikki, mitä tarkoittaa mikäkin. Miten kauan siihen on mennyt, että mä oon oppinut ne? Mä sanoisin, että 10 vuotta. Mä en ole ikinä valmis näiden kanssa. Eli koska mitä enemmän tulee ikää, niin sitten kehon kieli puhuu sulle eri lailla. Niin kyllä mä sanon, että 10 vuotta siihen on mennyt. Koko Tomaksen pienen iän oon harjoitellut ja opetellut tota mun poikaani tuntemaan. Ja tosiaan Tomashan ei ole niin kuin täysin nonverbaalinen autistinen lapsi, vaan se puhuu sekä englantia että suomea. On tukiviittomia, on tukikuvia, mutta niin kuin äitinä ymmärrän tosi paljon niin kuin äänen sävystä ja tietyistä sanoista, mitä Tomas on itse luonut. Että moni ulkopuolinen ei välttämättä niitä ymmärtäisi, että mitä ne tarkoittaa. Mutta äitinä ne oppii kyllä, mutta koko ajan opetellaan lisää ja niitä tulee koko ajan myös lisää. Miten Tomas on muuttanut tapaasi katsoa muita ihmisiä? Mä oon ehkä pelännyt erityislapsia ja niin kun erityistä tukea tarvitsevia ihmisiä jonkin verran. Pelännyt, ollut arka,
ollut vähän arka kohtaamaan niitä. Mutta sitten kun tässä on elänyt Tomaksen kanssa nytten niin kuin 6 vuotta diagnoosin jälkeen, niin tota... Se on avannut silmiä tosi paljon. No. Omena. Mitä? Haluut sä omenan? Omena. Vai banaani? Bani. Vai riisikakku? No voit syödä ne riisikakut. Ai banaani. Bani. Bani. Hei. Vien ne pois. En mä anna kuin yhden. Mihin tää menee? Trash. Roskiin joo. Niin. Missähän me oltiin? Niin mä oon siis on pelännyt ja ollut arka niin kun erityistukea vaativien ihmisten kanssa. Mutta tuonut luottoa siihen, avannut silmiä ja mä oon tällä hetkellä päinvastaisessa ehkä asemassa, mitä mä olin esimerkiksi 10 vuotta sitten. Että tota, mä haluaisin tehdä töitä erityislasten kanssa tällä hetkellä. Se on semmoinen mun haave. Ja auttaa erityislapsia ja erityislasten vanhempia. Ja just tällä tavalla, että mä tuon tätä julkiseksi, tätä, että nämä on ihan samanlaisia kaikki. Kaikki ollaan samalla viivalla. Oot sitten autistinen, ADHD, ADD, mikä vaan, Down-syndrooma. Me ollaan kaikki samalla viivalla loppupeleissä kuitenkin. Jokainen elää sitä omaa elämäänsä. Ja sen mä oon tajunnut. Että sä et ole yhtään sen vähempi tai enempi. Kukaan ei ole. Jokainen on sen oman elämänsä niin kuin paras tyyppi. Mitä te tiesitte autismista ennen diagnoosia? Hyvin vähän tiedettiin. Mulla oli olettamuksia autismista. Niin kuin, mulla tuli ensimmäisenä mieleen, kun mä kuulin, että Tomaksella mahdollisesti olisi autismi, niin mulla tuli mieleen saman tien Gilbert Grape-elokuva. Jos et ole katsonut sitä, niin siinä on tota Gilbertin 13-vuotias, eikä, se on 17, se on siinä leffassa, esittää 17-vuotias. Se on Leonardo DiCaprio ja Johnny Deppin elokuva, yksi mun ihan suosikkileffoista. Ja Leonardo DiCaprio esittää autistista 17-vuotiaista pikkuveliä siinä. Ja se oli niinku se, mitä mä kuvittelin, että autismi on. Mä kuvittelin vielä pitkään diagnoosin jälkeenkin, että autismi on tollainen. No eihän meidän Tomas ole lähelläkään tollainen. Että autismi on semmoinen, joka on hiljainen, ei puhu kenellekään, hyvin rauhallinen, omassa kuplassaan elävä, heijaava ihmisolento. Kamala sana. Mut näin mä kuvittelin, että kaikki autistiset on samanlaisia. Että kukaan ei ota kontaktia, ei katse kontaktia, ei mitään fyysistä kontaktia ja ovat omassa, niin kun ajattele, siis oma kupla, niin. Siinä omassa mielessänsä elää. Ja sitten sitä heijailua. Nämä oli niin kun mun ensimmäiset niin kun ajatukset autismista. Ja tosiaan se leffa, Gilbert Grape. Mutta se on muuttunut. Ollaan tajuttu, että Tomas autistisena on tässä ja täällä on niin kuin tuhansia autistisia, jotka on aivan erilaisia, koska jokainen niistä on persoona ja yksilö. Ja niin, nämä on muuttanut. Ja se, että mun lapseni on opettanut mua ja tulee opettaa vielä monta kymmentä vuotta eteenpäinkin asioista, mitä se näkee ja miten se kokee. Ja se on mun mielestä rikkaus. Ja mä haluan jakaa sitä rikkautta eteenpäin. Me halutaan toivottaa Tomaksen kanssa oikein ihanaa YK:n autismitietoisuuden päivää kaikille. Jos haluat tukea tätä enemmän, niin heitä vielä kerkeet heittää siniset vaatteet päälle, koska sininen vaate on 2.4. meidän tietoisuuden väri.
näyttäkää tukenne ja pukeutukaa siniseen tänään. Sosiaalista mediasta voi nähdä, kuinka me pukeudutaan siniseen. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tuli jotain ajatuksia mieleen, niin heittäkää tuonne kommenttiboksiin kommentteja. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! True.